silloin kun me toimii eri nimillä. Sen jälkeen on oltu useimmiten kalastajatorpaajaksi, joka on semmoinen lukiopäivien oma paikka, mutta sitten tietysti ollaan tehty syrjähyppyjä myös Finlandia-talolle. Ehkä tämä on sitä oppimisympäristöjen muuttumista, että paikka paikka. Mä tiedän, että täällä on iso joukko osaamista järjestäjistä, mutta sitten myös läsnäolijoista, jotka ovat käyneet kaikilla kymmenillä lukiopäivillä. Saanko kyllä nostamaan kädet ylös, ketkä kaikki meistä on olleet alusta lähtien mukana? Huomaatteko käsiä nousee sieltä? Sanokaa heippa videolla. Ei käsiä nousee, sitten joukossa on paljon sellaisia, jotka aina kahden vuoden väliin kokoontuu Helsinkiin, jos nyt ei vaikka ihan ensimmäiselle päivälle ole päässytkään. Näiden lukiopäivien isänä kaikkia taltiana sano mitä. Opetushallituksen johtaja Pertti Takalaan, joka toimi ansiokkaasti lukiokoulutuksen kehittäjänä pitkään, ja hänen johdollaan toteutettiin ensimmäiset ja toiset lukiopäivät. Sen jälkeen sitten itse asiassa allekirjoittajan on saanut eri roolissa olla mukana sitten järjestävässä joukkueessa ja kaksilla ensimmäisillä päivilläkin toimii mukana. Lukiopäivien teemat on aina yritetty etsiä hyvin ajankohtaisiksi ja lukioväkeä puhutteleviksi. Ja ehkä se on ollut se syy, että päivät on aina olleet myöskin meissä. Tänäänkin meillä on täällä yli 300 kaiken kaikkiaan näillä päivillä. Laskeskelin tuossa, että